Tulee pitkää, kiekko osui matkalla sveitsiläispuolustajaa ja raivokkaasti ajaa Jesse Joensuu. Niin ajaa myöskin Kapanen. Siellä ajetaan sveitsiläispuolustajat seinille, mutta sieltä tuossa myöskin seuraava suomalaisrangaistus. Draxler, Väänänen. 17-12 pelattu tätä hengästyttävää Suomi-Sveitsi-kamppailua. Ja rangaistusaition ovi avautuu. Jukka Jalonen ihmettelee, että mistäs tämä kakkonen nyt oikein mahtoi tulla. Jesse Joensuu sinne rangaistusaitioon komennetaan. Hänelle tonnin seteli. Eikö se ollut tonnin seteli? Tonni. Eikö mä antanut tonni?